Arvoisat kuulijat, tässä on Ernesto Che Guevara kansainvälisestä mediasta. Olen tullut tänne Le Championnat du Monde de Nepis haastattelemaan eri tallien jäseniä. Tässä The Smart Racing tallin edustaja tässä teistä katsoen oikeanpuolemmassa kitarassa. Palaamme ehkä myöhemmin, koska heillä on soitto tässä meneillään. He valmistautuvat kilpailuun, mutta ehkä täältä löytyisi jonkun toisen tallin edustaja. No niin, hyvät naiset ja herrat, tässä on, mikä teidän tallin nimi olikaan? Phoenix Racing Team. Phoenix Racing Teamin edustaja ja nimi oli? Gene Kelly. Gene Kelly, okei. Okay. Ja teillä oli kuulemma tallissa toinenkin saman sukunimen omistaja, että? Kyllä, Rovanike Grace. Grace, selvä, kyllä. Minun on pakko kysyä näin niin kuin jännityksen herättämiseksi ja tunnelman, että mitkä voiton mahdollisuudet arvioitte joukollanne olevan näissä kilpailuissa? Kakkosijasta voi tulla tiukka vääntö muilla rouvani kanssa, mutta minähän tämän vien. No niin, kiitoksia. Kiitoksia. Anteeksi, täällä oli tämä mystinen metsän henki.